Paljon sulla oli? 252. Vittu, vedetään 253 ainakin. Mä vedän nyt 2... Swords down. 55. Kaksi, 5, 8! 260, 261 itse asiassa. Oh shit! Ei! Oh! You motherfucker! Oi! Fuck! Ei! Ei! Voi ei! Sekin sikaa! Ei saa. Sä pilasit meidän unelma. Hei, Joku tulee autolla. Joo, ei se menkkari kyllä ole, mutta auto. Minne se menee? Se meni Nyt jossain, se mission. jossain tuolla. Mutta en näe enää. Se menee sinne missionille. Meneekö? Joo, se menee hakemaan sitä autoa ilmeisesti. Eikö se kävi hakeessa, se otti ton laatikon tuossa. Se ei tarvitse kyllä noista autosta ollenkaan, se nappasi sen laatikon sitä vaan. Jaa, mä en tiennyt, että tommonen olisi mahdollista. Saatana mokko. Missä se menee? Tuolkin tonne päästä. Oi, oi, Tuo oli aika nättiä. No, sieltä ampui joku. Puhuti mua. I need goddamn covering fire. Onko se tuo linnake? Onko ilkeetä ampua tolle ihmiseen? Aha, tuo viimeinen on 1,3. Ammuks sä sen? Se laskeutuu, se rupeaa laskeutua pikkuhiljaa. Malta mielesi. Ei, nyt se lähti leijaille. Tai se vaan osaa lentää. Mä osuin siihen, saatana! Nice! Hetkinen, onko se nyt chopperi siinä Gearcrateillä? Justiinsa joku käynyt ottaa sitä. Eikö se oo tossa edessä, missä se oli? Siinä aija siinä chopperilla. Jumalauta! Pystytkö ampumaan niin alaspäin? En. Mä oon koko Se ajan lähtee lentoon valmiina. siitä justiinsa. Koita vaan stabiloida. Mä sain sen. Oi vittu, tää oli nätti. Tää oli nätti. Ei voi siitä muuta kuin lennosta kyytiin vaan. Niin. Tää oli kyllä aivan oma voikkaus. No. Oh yes. Onko sillä kiinni? Ei taida olla. Ei sitä ei pysty mun mielestä nostaa, sitä ei pysty. No ei täällä mitään niin hauskaa olla.